Tuotannon johtaminen englanninkieliseltä nimeltä Operation Management on tuotantotalouden koulutusohjelman alainen 2-vuotinen diplomi-insinööriohjelma, jossa tavoitteena on kouluttaa tällaisia niin kuin yritystoiminnan kehittäjiä, jotka pystyy erikoistumaan sekä toimitusketjuun että kustannusjohtamiseen. Olen oppinut esimerkiksi toimitusketjun johtamista, mikä sisältää käytännössä tiedon koostamista, sen analysointia ja päätöksentekoa. Lisäksi kustannusjohtamista, sen kulmakiviä, kuten kannattavuuskustannus- ja investointilaskentaa sekä budjetointia. Vahva tekninen osaaminen niin kuin insinööritutkinnosta niin yhdistettynä sitten ohjelmaopintoihin niin antaa kyllä tosi hyvän ja kysytyn osaamisen ja oikeastaan on aika lailla sitten sen tuotantotalouden hengen mukainen, että yhdistää hienosti tekniikan ja talouden osaamista. Olen laajentanut näkökulmaani yritysten liiketoimintaprosesseihin sekä uskon verkostoituvani sekä yrityksiin että kanssaopiskelijoihin tällä kampuksella. Ja se hyvin vahvasti on myös opiskelumuodoissa ja opetusmuodoissa mukana. Tämmöinen työelämälähtöisyys, käytännön soveltaminen, käytännön ongelmien ratkaiseminen, että hyvin paljon erilaisia harjoitustöitä, pelejä, simulaatioita, tämän tyyppisiä. Että täällä pystyy aika uniikilla tavalla yhdistämään tätä toimitusketjun johtamista ja kustannusjohtamista ja pystyy ottaa sen niin kuin yrityksen prosessit sillä kokonaisvaltaisesti haltuun sekä materiaalivirtojen että rahavirtojen ja näiden yhdistämisen näkökulmasta. Olen toiminut työurallani esimiestehtävissä, jossa olen pystynyt hyödyntämään saamiani oppeja täältä. Lisäksi minulla on oma toiminimiyritys ja toivoisin kehittäväni sitä jatkossa ja uskon, että täältä saa vahvaa pohjaa sen kehittämiseen. Ohjelmassa työllistyminen on todella hyvää. Sen voi alkuun sanoa, että kun diplomityöt jo tehdään lähes 100% yrityksiin, niin pystyy jo opintojen aikana niitä verkostoja ja yhteistyökuvioita yritysten kanssa solmimaan. Ja hyvin laajalle rintamalle toimialoista melkein ihan mihin vaan pystyy työllistymään sekä isoja pieniä yrityksiä yksityiselle puolelle, julkiselle puolelle. Et sillä lailla se on hirmu monipuoliset ne työllistymismahdollisuudet.